Dodiin tänään tehdään grillissä ihan omatekoisia jauhelihapihvejä. Siinä on sitä jauhelihataikinnaa. Siinä on sikanauta jauhelihaa 750 grammaa. Sitten on sipulia, korppujauhoja, vettä, ruokakermaa, kananmunnaa, suolaa, jauhelihaa, maustetta, mustapippuria, valkopippuria, timjamia, paprikajauhetta ja tippa chilikastiketta. Sitten olisi tarkoitus kokeilla tämmöistä uutta hankintaa, eli tämmöinen Weberin tämmöinen näin, pihvimuotti. Tällä pystyy puristamaan puolen LB, eli onko se pauna, se amerikkalainen mittayksikkö, tai 1/4 LB:n pihvejä. Ja tuossa on se kansi, mitä se puristetaan. Eli tämä on niin kuin hampurilaispihvimuotti niin kuin varsinaisesti. Eli tällä puolen saapi tehty niitä ohuempia ja tällä puolen paksumpia. Ja koska me grillataan ihan normaali grillissä, niin tehdään niitä paksumpia tällä kertaa, että ne ei murene sinne ritilöiden väliin. Eli tuon paksuisia pihvejä siis. Toisella puolellahan se olisi, jos tekisi, niin se olisi niinku noin ohkaisia. Ja ne on sitten niinku ihanteellisia hampurilaisille. Grillaustarkoitukseen tämmösiä näin paksuja. Ja koska ei ole sitä kolmatta kättä, niin minä kuvailen tätä vain sieltä täältä aina pätkittäin välillä, että minkälaisia näistä tulee. Ja sitten tuossa olisi itse grillailua tietenkin luvassa videon muodossa ja makkaratestiä, grillimakkaratestiä myöskin. Seuratkaa videota, niin näette. Ja tämmösiä näistä nyt sitten tuli. Täytyy sanoa, että aika sottaista hommaa, mutta vielä sotkuisempaa oli just osin käsimuotoilu. Niin kuin on monta kertaa tullut hermot menetettyä tämmöisten kanssa, kun ei onnistu ei sitten millään ja hajoavaa ja vituttaa ja ahistaa. Ja siihen nähden aika tasalaatuisia kuitenkin nyt, kun oli oikeat apuvälineet käytössä. Ja sen verran jäi taikinnaa yli, että tein ohuemmankin version tuosta. Nyt ei muuta kuin hiiligrilli tulille ja pottuja kattillaan kohta. Sitten tähän väliin pieni varoituksen sana. Elikkä ihmiset herran tähden ostako näitä Rainbowin paskahiiliä. Nämä on semmoista silippua, että näillä ei kuumene muuta kuin hermot. Sen sijaan Tokmanilta saapi näitä Barbecue King grillihiiliä ihan samassa hintaluokassa ja hakkaa kyllä ihan menneen tullen nuo. Nuo on ihan semmoista paskasilippua. Nuo on kuitenkin ihan kunnollisen kokoisia, jotka syttyy hyvin ja pallaa niin kuin pitääkin. Ja siinä vielä vertailun vuoksi, eli tässä vasemmalla on tätä Rainbowin silippua ja tässä oikealla Tokmannin parempia hiiliä samassa hintaluokassa. Ja mikä parasta, jos tämä sattuu olemaan tarjouksessa, niin tämä on vielä halvempaa kuin tuo. Eli hintalaatu se ihan 10 kertaa parempi kuin näissä Rainbowissa. Suosittelen. Nämä jättäkää hyllyn suosiolle. Viheroho, kun tekee tätä grillin sytytysvideota, niin tehdään nyt itsekin. Jaa, siinä on ihan selkeästi Rainbowin hiilen kokkare päällä, kun ei syty. Huomaa heti. Tuo oli luultavasti Tokmanin hiiltä tuo. No niin. Siitä se taas lähtee. Arvatkaapa ihmiset mitä. Kai se on parempi luovuttaa. En kyllä jatkossa varmaan tee enää ikinä näitä omia jauhelihapihvejä, kun ei edes 15 euron pihvimuotilla tunnu onnistuvan tämä homma. Joo, mitäpä tähän oikeastaan osaa enää sanoa. Vettää kyllä niin sanattomaksi, että antaa kuvan puhua puolestaan. Siirrymme videon aikajanalla grillimakkaratestiin. Täytyy vielä sen verran sanoa tähän väliin, että jos ette ihmiset ihan oikeesti osaa tehdä ruokkaa tai grillata, siis ihan aikuisten oikeesti, niin ei kannata edes ryhtyä tähän hommaan. Ei todellakaan.
Minä en tiedä, että minkä takia minä aina uudelleen ja uudelleen lankkeen tähän, vaikka minä olen nähnyt tämän niin monta kertaa, että tämä ei onnistu. Tuo uusi pihvimuotti vain toi semmoista uutta toivoa, että se voisi onnistua. Ja kyllähän sillä ihan nättiä pihviä saikin. Ei siinä mitään. Mutta kun se saatana hajoaa ihan samalla tavalla tuonne ritilän väliin. On se sitten muotilla tehty tai käsin muottoiltu, niin ihan sama juttu. Ei mitään eroa siinä asiassa. Ja tuohan olikin nimeltään hampurilaispihvimuotti. Että siihen hommaan se on varmaan ihan hyvä. Tai jos tekee suoraan uunipellille tai parilalle, niin varmaan toimii ihan 5/5. Mutta tosiaan grilliritilän kanssa ei kyllä toimi. Ei todellakaan, ei todellakaan. Älkää vaivautuko, saatana. Pitää varmaan syödä nuo, mitä tuosta on syötävissä, ja polttaa nuo loput paskat vittuun tuosta ritilältä ja päästään sitten maistelemaan sitä grillimakkaraa. Huberin huilua siis. Joo, päädyin sitten tämmöiseen ratkaisuun, että antaa pallaan nuo menetetyt tapaukset ihan karrelle vaan. Hiileksi, tuhkaksi ja paskaksi. Ja ei muuta kuin lisää pöhinnää pönttöön, niin saadaan ne makkarat grillattua. Mutta sain kuitenkin pelastettua yli puolet näistä. Se on tärkeintä. Ja tuossa on vielä yksi kokonainen paistamatta ja sisällä on vielä yksi ohuempi pihvi paistamatta. Ja minä laitan nämä paistin pannulle sitten. Syöpi sitten vaikka sunnuntai-iltana nämä jämät, mitä jääpi. Näistä ei todellakaan tule enää videota. Kyllä tämä oli näiden osalta tässä tämä YouTube-osuus. Mutta syyvään sitten kun syyvään. Tämä on nimittäin sen näköistä myös, että ei viitti enää kuvata. Mutta kai se ihan syömäkelpoista on. Paistinpannulle päättyy nämä jämät sitten. Kuitenkin yli puolet tallessa, vaikka muuten menikin päin persettä. Että edes pieni onnistumisen kipinä senttään. Nämä saattiin pelastettua ja ne päättyy paistinpannulle, mutta nyt poltetaan nämä paskat helvettiin tästä, että päästään makkaratestiin. Ja hyvinhän ne siinä pallaakin. Ritillä puhdistuu. No niin, nyt on entiset jämät hyvin pitkälti putsattu siitä ihan tulen ja liekin voimalla. Ei mennyt ihan tämä niin kuin suunnittelin tämän videon. Tämä piti olla semmoinen mukava grillailuvideo. Perunat keittelin tuossa ja salaatin tein jo edellisiltana valmiiksi. Ja siinä olisin maistellut ja testaillut, mutta tämä nyt meni vähän näin. No, jospa tämä onnistusi. Eli testissä tämmönen HK Maakarit Huberin huilu. Mä jo aukasin tuon paketin. Kai se näkyy se teksti siinä jollain tavalla. Tämä oli muistaakseni Iltalehen testissä testivoittaja joskus alkukesästä. Tämmönen maustainen makkara ja maksaa jotain 4,5 €, että aika tyyristä. Tämmönen näin, 82% oli. Ja aina pitää kylmänä maistella makkaran päästä vätkä, kun on uusi makkara kyseessä, mitä ei ole aiemmin maistanut. On semmoista mausteista, juustoista, rasvaista. Ja koostumukselta on tosi kiinteitä. Tuhtia, etten sanoisi. Katsotaan miltä maistuu sitten, kunhan nämä on grillattu. Ensimmäinen kääntö tehty, ne on kohta valmiit. Joo, täytyy sanoa vielä tämän illan grillauksista, että meni vähän siihen malliin, että pitäisiköhän tuo kohta viskipullo korkata vielä. Meni sen verran päin vittua tämä homma, mutta kohta maistellaan grillimakkaraa. Huberin huilua. Ja ne potut, mitä kerkisin keittää, niin ne päättyy varmaan paistinperunoiksi. Huomenna tai viimeistään maanantaina. Ei voi mitään. Ja nyt sitten virallinen testi tälle huilumakkaralle. Kas näin. On siinä semmoista juustoisuutta. Pippurista mausteisuutta, kyllä. Kuumaa. Tämä sen, että onnistui, jos ei muu tällä illalle. No, kai ne juomatestitkin onnistuu, ne videot, mitä aikaisemmin lukasin. Ei pitäisi ruokasulussa puhua. Mällit tirkkasti sieltä. Joo, juustoinen, rasvainen, kiinteän lihaisa koostumus. Pippurista mausteisuutta on ja hyvin miedosti semmoista
silmäisyyttä tulee sitä jalapenosta. Sanoisin, että 8,5/10 ainakin, ehkä jopa 9. Mutta toiseksi sen tämä on niin kallista, että eipä kyllä kannata toista kertaa ostaa, että kertamaisteluksi jää tämäkin. Ei se nyt kovin hyvin näytä onnistuvan tässäkään. Mutta eipähän tipu ainakaan ritilöjen väliin, perkelee.